No niin, morjesta pöytään. Nyt ollaan katsomassa vähän trimmerin ja raivaussahan eroja. Trimmerin ja raivaussahan erot on se, että ne on käyttötarkoituksellaan pikkasen erilaisiin kohteisiin. Trimmeri käy esimerkiksi pihaan reunakivitysten siistimiseen ruohonleikkuun jäljiltä ja raivaussahalla sitten mennään pajukkoon ja vähän paksumpia oksia leikkaamaan. Raivaussahan saa erilaisia teriä, siihen käy siimat ja sitten kolmioterät. Vähän siitä taas, että mitä ollaan niittämässä tai katkomassa. Siimapää on hyvä siinä kohtaa, kun kevyttä ruohikkoa tai heinikkoa leikataan, ja siima on myös siitä hyvä, että se ei vahingota puun juuria tai runkoa. Kolmioterä taas menee sitten kevyessä pajukossa. Raivausterä käy sitten, kun on pienempää puuta, mikä vaatii vähän järeämmän terän. Nordköpingin koneeseen myytävän pakettiin kuuluu tietysti koneen lisäksi siimapää, sitten tuommoinen kolmioteräpää, leikkuusuoja ja valjaat. Ja sitten näistähän lähtee pikkasen melua näistä vehkeistä, niin kannattaa aina olla kuulosuojaimet päässä ja suojalasit, ettei silmiin lennä roskia. Raivaussahoja käytetään yleensä tämmöisenä bensiinikäyttöisinä, mutta löytyy myös akkukäyttöisiä malleja. Bensiinikäyttöinen malli on siitä parempi, että se antaa enemmän liikkumavapautta ja on tietysti tehokkaampi. Pienemmille pihoille niin akkukäyttöinen pienkokoinen trimmeri on oikein kätevä peli, koska sitä on helppo käsitellä ja sillä saa tarkemmin työstettyä ruohonurit. Sitten mitäs bensiiniä näihin raivaussahoihin kannattaa laittaa, niin tämmöistä tehdasvalmisteista kaksitahti pienkone bensiiniä sen vuoksi, että teen näitä bensoja sekoittamalla ja läträämällä, niin voi se suhde mennä vääräksi, mikä voi johtaa jopa moottorin rikkoutumiseen. Ja se on myös ympäristöystävällisempi vaihtoehto. Ja sitten jos on kyseessä tämmöinen kaksitahti vehe, niin siihen käy vaan se kaksitahti pienkonepensa, missä on öljyt niin sanotusti sekoitettu mukaan, että öljyä ei tarvitse näihin koneisiin silloin lisätä ollenkaan. Et sitten kun on nelitahtikone kysymyksessä, niin siihen sitä nelitahtipensaa sisään, mutta siihen pitää sitten laittaa myös öljyä. No sitten näitä laitteiden huollosta ja huolenpidosta. Esimerkiksi terät on hyvä tarkastaa, että ne on terävät eikä ne ole vahingoittunut. Ne on helppo terottaa ja vaihtaa uuteen. Sitten käytön jälkeen aina kannattaa huolehtia laitteen puhtaudesta. Myös käytön aikana on hyvä huolehtia, että siellä ei tuolla pyörivän mekanismin ympärillä ole ruohonvarsia, koska se voi aiheuttaa sen, että moottori ylikuumenee ja pahimmillaan voi aiheuttaa moottoririkon. Ja sitten kun leikataan heinää tämmöisellä siimalla, niin kannattaa varmistaa, että siima on ehjä eikä se ole vaurioitunut. Ja kannattaa sitten vaihtaa tietenkin uuteen, mikäli näin on. Ja sitten tämä siimapää, jos se menee rikki, niin meiltä löytyy tämmöisiä siimapäitä varaosana sekä myöskin siimaa eri paksusina. No niin, sitten muita hommia, mitä tästä kannattaa aina pitää huolta, niin on tuon kulmavaihteen rasva, että sitä on siellä, ettei se pääse tuo mekanismi rikkoutumaan. Ja meiltä löytyy valikoimasta sitä rasvaa tuohon kulmavaihteeseen. Sen lisäksi tulpan kunto kannattaa varmistaa. Sitten vetonaru on tässäkin, niin sen kunto, ja jos se on vähän rispaantunut, niin sen voi vaihtaa uuteen. Ja sitten jos on koko käynnistyslaite mennyt rikki, niin meiltä löytyy myös varaosina Nordköpingin tähän raivaussahaan, niin käynnistyslaitteet. Ja sitten kun pistät koneen säilöön, niin se kannattaa säilöä suoralta auringonvalalta, kosteudelta ja tietenkin sateelta. Ja kone kannattaa säilyttää tyhjänä, eli pensat pois koneesta. Ja ennen kuin rupeat käyttämään laitteita, niin kannattaa se ohjekirja lukaista tietenkin läpite ja noudattaa valmistajan huolto-ohjeita. Sitten on myynnissä myös tämmöisiä monitoimitrimmereitä, mihin voit kätevästi vaihtaa käyttötarkoitusta riippuen joko ihan trimmerin pään tai sitten oksaleikkurin tai pensasleikkurin. No niin, sitten kun ollaan lähdössä niin raivaamaan, niin ei muuta kuin tämmöiset mukavuusvaljat päälle ja morjesta mettään. Ja sitten kun ollaan pistetty raivaten ja tullaan pois ja hiki valuu ja kone on käynyt kuumana, niin irrotellaan koneet tästä näin ja huoletaan ja siistitään ja sitten lähdetään kahville.